Oikein loistavaa päivää juuri sinulle siellä, arvon katsille. Tervetuloa Merkkarin pelailujen pariin ja täten tervetuloa Final Fantasy 15 pariin. Mä olen Merkur ja mä pelaan tätä peliä. Se on se juttu. Mä jätin viimeksi tänne Chocobo-juttuihin. Siis mä toivon, että tää nyt toimii, koska mä heti alkuun tällainen pieni asiaan liittymätön asia on se, että mä Resident Evilin kanssa, Resident Evil 1, eli siis 96 julkaistu. Resident Evil, niin mä sain siitä käsiin PC-version, ja mä oon sen kanssa taistellut, ja mä sain sen toimimaan täydellisesti. Ja mä sain myös DualShock 4, eli tämän ohjaimen, millä mä pelaan tätä, niin toimimaan sen kanssa ihan täydellisesti, että sitä pystyy pelaamaan ohjaimella. Mutta se vaati pientä säätöä, ja se säätö samalla sit ilmeisesti jollain tavalla sekoitti ohjaimen tai jotain, koska kun mä käynnistin tätä peliä, niin Noctis lähti itsekseen juokseen johonkin suuntaan ja kamera pyöri miten sattuu ja hirveet taistelu, mutta nyt tää itse asiassa jopa näyttäisi siltä, että tää mä sain ohjaimeni kuriin. Mä jouduin vähän palauttaa asetuksia, joita todennäköisesti ei enää toimi DualShock sit sen Resident Evilin kanssa, mutta ei hätää, sitä oli tosi hyvä pelata kyllä näppiksellä. Koska tankkikontrollit, niin se oli 5/5, mutta hei! Tervetuloa Final Fantasy pari, mä olin sellaista Resident Evilin pari. Me viime kerralla jäätiin tosiaan tänne Chocobo-kämppiin. Saatiin Chocobot hoidettua, pelastettua, oli Dead Eye. Observe the eccentric behavior. I'm sensing some aggression. The Chocobos, right? Chocobo. Dead Eye-niminen behemotti hoidettu, joka on aluetta vähän riivannut ja samalla myös sitten pelotellut Chocoboita. Ja tämän myötä saatiin sitten tosiaan myös Chocobo-mesta käyttöön. Mitä se on? Missä siellä on Ignis? Okei, mennäänkö mennä Chocoboihin, mennään katsoa, mitä sä sanot näistä. All natural Gusal greens, vegetable snacks. Hold up. Don't the Chocobos eat this stuff? It's also suitable for human consumption. I'll leave it consuming to other humans. No sepä, Ignis senkin pöhölö. Mutta hei, täältä löytyy tällaisia. Kattokaa, kun on söpöjä. Chocobot. Siis ne on älyttömän sulosia tässä. Ja onneksi on first person mode, niin pääsee tietysti oikealla. Näitä voi silittää. Yeah. Joo. Ui. Meppä Gladio nyt pois siitä. Meppä pois siitä. Kaikille pitää antaa silitykset. Kaikille pitää antaa rapsut. Yeah. Yeah. There you go. Oi. Pääsispä halaamaan Chocoboa. OMG. Most adorable bird ever. Veit jalat suustani näin sanotusti. Ai että. Yeah. Sinne kanssa, joo, sieltä vähän hali. Oho. Tää oli vähän ärempi yksilö. Se ei siittykynyt halista. Ja sitten viimeinen. Yeah. There you go. Yeah, boy. Reach ei ihan yltänyt, mutta mä silitin sen kurkkua. Se on ihan jees. Täältä ilmeisesti saa valokuvan. Take photo. Take a shot from here. Good take call. A shot now from it's here. Picture time. Picture time. Get the shot. Oh, love the lighting. Saman tien leiriin, niin päästään näkemään, että millainen kuva sieltä kaiken kaikkiaan tuli. Sitten mikä on niin kuin ihan ylitse pääsemättä söpöä, siellä vilahti jossain. Siellä! Pikku Chocobo! You see this nut? Onpa cute. Kato nyt sitä. Hirveen sulosia nämä pullukka chocobot pienet. Kai ne on chocoboja. Mun mielestä ne on baby chocobot. Älä Ignis kävele päältä. Älä kävele. Oho, väärä nappi. Kävele baby chocobon päältä. Mitä Prompto sanoo tästä? Chocobo feed, weight gain formula produced by Wiz for Lane. This'll really fatten you up. Duh, it's fat chocobo feed. Niin hyvää fat chocobo feedia. Ja. Tää oli joku kirja. Olenko mä luettu tää kirja? Ui, kun nykästää sikävästi. Mä oon sellainen fiilis, että me ollaan ehkä tää kirja luettu, mutta saatte paussittaa, jos haluatte siitä lukea. Ei siinä nyt kummosempaa, tai siis se nyt on vähän tätä. Se jotenkin tuntuu, että ehkä näitä summoneita vähän, koska siis näähän on tunnettui summoneita aiemmista Final Fantasyista. Ja kyllä, myös 15 on summoneja. Summoneja. Paljon meillä on rahaa? Howdy. 6000, ei mitään hätää. Mietin, voitais ehkä täältä me ollaan ostettu eikä ollakin. Paitsi reseptei, ei. Kaktura statue. Se on key item.
Figure modern famous foreign creature, the subtle curves carved in wood evoke warm, happy feeling. Pitäisikö me ostaa tollanen? Mä en tiedä mitä tolla tekee, mutta mä ostan sen. Ostan samalla kokkikirja. Ja tota noin niin... Memories of FXX. Tätä ei ole ostettu. Joten mä ostan se. Kaktuar stickeri. Aika magee. 1500. Se aika paljon. Ui. Mogle. Sitten Chocobo stickeri. Se aika jees. Pop art tarra. Regaaliaan. Niitä me ei lähetä. Mä mietin, pitäisikö meidän ottaa kuitenkin näitä. Nähän nyt aika kalliita, mutta saisi tosiaan Ignis enempi reseptejä itselleen. Ainakin ostaa niitä, mitä meillä ei oo. Eli voidaan ottaa se sieltä. Se sieltä. Rahaa me kyllä saadaan. Bullet shankkii. Mutta nyt ei mitään hirveet niinku tonnilihaa täältä. Chick-tack-trice-leggi. Siitä otetaan wild onion. Toimii. Maistuu. Saxham rice. Joo joo. Sitten vielä garlicki. Ja duska ja orange. Meillä meni kaikki rahat aika sinne. Ja siis mä hokasin, että tota noin tulee. Nice! I've come up with a new recipe. Voi huudella sieltä, kyykkiä siellä tynnyreiden takana ja huudella sieltä. That's it! Good work. Kamerastrappi. Nuo mitä itse asiassa katsoa kanssa. Täällä menee takas. Onpa se sulon. Hirmu sulon. Aseet. Aseita pitää. Aseita. New weapons. You want weapons? Päivittää juttu. Airstepsoodi, joka itse asiassa olisi aika paljon kivempi kuin meidän Engine Blade. Mä mietin, että me voitaisiin periaatteessa jopa ehkä ostaa tällainen. Ihan vaan sen takia, että tota noin, niin meidän Engine Blade tosiaan attack 40. Siis Engine Blade tulee olemaan yksi pelin parhaita ihan siis niin kuin perusmiekkoja. Yhden käden miekkoja, kun sä saat oikeasti sen... Mikä siitä tulee? Ei sitä Master Blade tule. En mä muista mikä ihme, mutta kun sä saat siihen päivitykseen, niin Engine Blade on pelin paras. The greatest of them all. Mut ennen sitä hetkeä me varmaan joudutaan ostaa kaikennäköisiä muita. Blade of Brynn. Sitten on Mithril Lance. Sitten Cut Classes. Calamity. Kite Shield, eli uutta juttua. Kilpeä. Tää tosiaan niin Gladio pystyy käyttämään kilpeä. Myös me pystytään käyttämään kilpeä. Mietittäis me oikeesti... Tää oli siis tosiaan joo, kun me oltiin niitten Niflheimin kanssa kusessa, niin Bulletproof Vesti. Mun mielestä tällaisen olisi pitänyt saada. Niflheim made vest that can resist bullets, reduces ballistic damage mildly. Eli pikkasen ehkä saattaisi helpottaa tota noin niin... Luotisateessa ei niin kova. Tosiaan löytyy pyyhettä, 5 000. Keeps the owner spotless throughout the creamiest times. Onko tää käytännössä se, että koska täällä kun me mennään ja temmeletään, niin meillä siis käytännössä iho tulee paskaseksi. Niin jos sulla on towel, niin se ei näin sitten käy. Ja handkerchief oli kans. Protects the owner from some staining. Olisiko tää ollut nimenomaan se? Ehkä tää saattaa olla kaikennäköiset. Siis, no käytännössä jos sulla on towel, niin sä ilmeisesti oot aina sun modelli on silleen niin kuin puhdas. Että siellä ei oo mitään taistelujälkiä tai rapaa tai kuraa tai mitä, en mä tiedä. Enhances magic slightly, white sage, plant the power, purify, enhance the spirit, joo. Joo, various ankle. Meillä vissiin taitaa olla ihan ok noita. Mutta tota noin niin, me voitais ostaa Airstep Sword. Pleasure doing business. Itselleni sellainen. Tää lähtee tota noin niin... Gladiolle. Mithril Lance. Se voisi lähteä Ignikselle. Paljon meillä itse asiassa on tota... Se oli vaihettu. Drain Lance 48-55. Me voitaisiin varmaan Drain Lance ehkä pitää itellä, mutta tota Ignikselle. Sitten on Cut Classit. Koska meillä tosiaan on... Avengers 43, ne on 58, eli ne on ihan kiva. Tuo on pari niitä. Itelleni sekä tota noin niin... Ja Calamity. Hänellä tosiaan tuo, no, 45-53. Pitäis minäkin ottaa pari kappaletta, niin jos mä nyt innostun itse, en mä oikein tiedä. Siis on omalla tavalla ihan hauska tuo ase, mutta on se vähän se tylsää taistelu. Ehkä me tota noin, ehkä me pidetään yksi ase. Ja kilpihän me ostettiin, eikö? Mä en ole itse käyttänyt kilpeä kohtaan. Koskaan en ole käyttänyt kilpää, joten periaatteessa voitaisiin itsekin ehkä testaa. Mutta Engine Blade valitettavasti lähtee hetkeksi aikaa sinne. Ihan hieno näköinen miekka tämä. Kyllä mä dikkaan. Se on hyvän näköinen. Vaikkei se nyt ehkä ihan,
ihan tota noin, niin meidän moottorimiekan näköinen on aika kuuluista ääntä, kun sen käynnistää. Ragnarokki on tosi, se on hirveän näköinen, mutta siis tästä Glacefireista mä diggaan, tää on ihan ok. Ihan ok. Se on vähän tuollaista perhosveitsen, tiedätkö, tuo alkuosa vähän sanoo, että se voisi mennä tulee kasaan kivasta. Mutta tota, sit se muuten lähtee vähän lapasista. Mutta siis periaatteessa damakeensa puolesta tää alkaa olla sitä luokkaa, että niinku, niin, airsteppi on parempi. Tuleeko tässä nyt mitään hulluin buffeja? Mun mielestä tässä ei mitään älyttömiä tuu. Niitä siinäkin määrin periaatteessa Blazefirea voisi käyttää kyllä ihan, että se ei olisi enää OP, mutta vetää airsteppi. Drain Lanssi. Mytrin Lanssi, eikö? Eikö siis mun piti pitää tuo, joo. Meillä on tuo Gaepolkki tuolla. Mä en varma tästä pyssystä. Se on vähän sillä. Vähän sellainen tota noin. Se saattaa ainakin ottaa Warswordin tilalle. Blade of Dinere, ei se tää ollut kyllä, oliko? Oliko se muka tää? Tää on helvetin hyvä damage tässä. What? Damn, that's ugly! Onko tää oikein? Eihän tätä voi käyttää. Tää on aivan hirveän näköinen. Siis melkein vasta Masamunen tilalle, koska Masamunen on ihan siistin näköinen. Onko siis kai se oli tuo. Joo, tää on 78, okei. Okay. Hyi herran perkele, kun oli hirveän näköinen miekka. Sorry. Sorry, ei voi mitään. Avengers, sanoisi joku, ne on sen näköiset. Ja sulle tulee siihen sitten tota noin kaveriksi. Meillä on hirveästi good classi, kun tulee. Yes, good classi, joka on no, kultaiset daggerit. Ja kokytus. Otat kalamitin sinne. Ihan magea. Mun mielestä kyllä kokytys oli... No onhan tän tieno, pitää vähän järeempi tykki. Mutta otan kalamitin, koska se on ehdottomasti parempi. Saksen keihän. Ei, sulla on javelin siellä toisena. Pitäisikö mun heittää sulla tuon Mytrin Lanss? Otat se Mytrin Lanss. Jaa, mitä helvetti, tää on törkeä hyvän näköinen. Miksi mä voin käyttää tätä? Pitäisikö mä ottaa itellä tällainen kanssa? Blade of Benere, Second Arm. Niin, sä saat. Enkä mä ostanut kilpeä. En mä vissi ostanut kilpeä mona. Eli siis mä just tässä niinku hokasin, että osaako kaikki tosiaan niinku... Siis kaikki osaa käyttää magiaa. Magiaa kakkosjuttuna. Sulle vois tänne accessoreisiin heittää. Mä tiedän se, että Bronze Bangle... Vai onko täällä itse asiassa? An accessory exclusively from Prompto. Slightly increases number of photos that can be taken in one day. Eli 10 taitaa olla maksin. Mä en tiedä, nostaako tuo 20 tai jotain. Mä en oo ihan varma. Mut siis meillä on taas ihan niinku ok. Ok kamaa täällä. Bronze Bangle periaatteessa vois nostaa jopa niinku... Vois että Iron Banglen sulla. Sulla on Fencer's Ankletti, mikä tota noin niin... Mitä se tekee? Enhance Vitality. Eli siis joo, eli se defense, eikö se niin käytännössä nostaa? Ei HP:tä, mutta defense, missä sun HP näkyy, se on siinä. Joo, ei. Joo, eli se on niin, defense periaatteessa. Tai mä uskon ainakin tuo, tai Vitality nousee, mutta tuo kilven kuva, niin se kasvaa, koska kilpihan on vissiin defense ja tuo miekka on attakki. Näin mä vanhana Final Fantasy miehenänä kuulla. Miehenänä. Sen laskisin. Protect the piece of jewelry that render enter party improves magical friend. Niin tää oli tää Ring of Resistance, joo, ei mistä tarvita kyllä ametisti. Sen nostais attakkiin, joo. Sitten Garnetti nostaa vielä, sekin nostaa vähän vähempi etekkiä. Green Jokerilla tosiaan tuo increase HP. Joo, Titanium Bangle, pelkkää HBtä. Bronze Bangle. Sä saat pitää ton Ankletin. Sulla on Carbon Bangle, joka on... Voisin heittää sulle Titanium Banglen. Ja mä voisin, mulla itellä tuo experience tossa, koska me nukuttiin, niin voisin ottaa Carbon Bangle. Pitäisikö meidän heittää itelle, tietsä, niinku attackia vaan? Ihan törkeästi. HP kyllä laskee vähän, mutta tota... Ehkä me saadaan meillä AP sen verran, että me voitais ottaa ehkä se slotti. 130. Joo, eikä me heitä tuo saada attackia lisää, koska me kuitenkin pystytään itse vähän pelaamaan siihen malliin, että... Cut class sinne tilalle. Drain Lanssi saa olla siellä. Ei, pitäisikö muuttaa itselle keihäs kanssa? Otan keihän. Hey, what are you after this time? Tota noin, niin... Mä otan yhden Lanssin lisää.
rips meidän rahat. Ja sitten on tuo Kai Shield. Muistatko meillä oli 6 tonnia vähän yli? That was fun times. Fun times. Nyt meillä ei mitään. Mä haluan koittaa kyllä kilpää. Mä en ikinä koittanut kilpää. Kai Shield. It's a shield. It's really powerful. Ja tänne mä heitän Mytrillään. Tokihan me voitais pikkasen ehkä niinku, no en mä tiedä, kun ei noista hirveän paljon mun mielestä taida saada. Jos me ruvetaan myymään näitä. Circular Saakin meillä oli 200 sword. Niin kun me saadaan 25 killiä tyyliin, niin eihän tässä nyt oo sinänsä mikään järki myydä näitä. Joo, en mä tiedä. See you later. Right, let's get to work. No sepä. Anteeks tää hirveä tota noin niin. Eiku joo, prompt. Secondary, circular saa vai out crossbow? Heitäpä circular saa. Sin. Näin, joo. Ja sulla on topa angle. Joo. Mä pitäisikö sulle heittää itseasiassa? Mä heitän carbonin sulle, kun mä otin itellä sen damagesetin. Nyt ois aikalaan setit. Ja vielä alkuun, ennen kuin lähdetään mihinkään, niin Archivesista löytyy. Tämä mä tosiaan löysin. Photos lets you täältä sä katson kuvia, siinä sä katson filttereitä. Eli roadtrip mun mielestä on filterinä aika helvetin hirveä, joten mä laitan siihen never. Memorissa on sellainen ihan ok, se saa olla random. Näitä filttereitä tosiaan tulee lisää, niin. What? Come on, this is an excellent photo for fanatics. Take crisp pictures with slightly bluish tint. Siis mä en edes tiennyt, että onko tää on taas joku Windows Editionin, koska tässä on kaikki. Niin. Mä oon ikinä tiennyt, että tässä voi olla niin promptulle toinen kamera. Pistän mä testiin nopeeta. Loxton LXXYXIXIX1R. I know my camera shits. Shits and giggles. Tää on tosiaan ruuat. Kaikki. Kunnat kiva. Mitä täältä löytyy? Tässä on hirveä määrä kyllä ruokaa taas. 116 reseptiä kaiken kaikkiaan, jos mä tiedän 25. That's something. Fishes? 104 eri kalaa. Me ollaan kerätty 2. Että tota. Sitten tosiaan niin. Me nyt ruvettiin niinku. Eli leidealueelta löytyy. Katsotaan, tuossa on siisti tuo. Tuo tota noin ne. Tuo koko. Tällainen kaava, mitä kaikkea löytyy. Sitten on Duskai-alue, täällä oli valta. Siis täällä Leide-alueella on niin kuin nää, okei. Leide-alue on se ensimmäinen, missä me oltiin. Joo, eikös näin? Joo, kyllä. Eli sieltä löytyy kaiken kaikkiaan montako eläintä. Tässä ei listaa tähän tarpeeksi, tai siitä ei ole numero, mutta en tiedä. Duskaista, Voretruuttia. Mä en ole näitä käynyt ikinä läpi. Täällä on Griffonia löytyy myös. Sitten on Diamonate, eli Demonate. Mä en tiedä, se on Diamond, mutta tää on vaikea tulla. Onks se Demonate, ne puhuu kyllä. Iron Giantia sieltä löytyy. Vähän spoilaa noita Demonate, mitä sieltä löytyy. Sekä Tarantula ja Arachne, joka olikin hyvännäköinen nainen koko ajan. Sitten on Imperiaale. Näitäkin löytyy vielä aika paljon. Helvetin sniperit. Näitä on itseasiassa aika helvetin paljon erinäköisiä. Joo, okei, okay, on. Mitä tää on? Dossier. Niin siis täällä on ilmeisesti aika tällainen niin kuin. Joo. Siis mitä helvetti, mä en ole tiennyt, että tässä videopelissä on tällainen juttu. Voidaanko olla koko jakson ajan täällä? Häh? Mitä mieltä tästä? Jos me ollaan koko päivä tässä. 113. monarkki. In the line of Lucis and father of Noctis, a strong and sapient ruler. Regis channeled the power of the crystal to conjure the enormous barrier that shield the city of insomnia. Viime jaksossa mä yritin teille todella sönköttävästi ja änkyttävästi kertoa tota noin niin sitä backstorya tästä. Mä unohdin se kaikista tärkeimmä. Me siis keskityttiin vaan siihen Ravukseen, eli Lunan veljeen, että miten se päätyy. Mutta siis isoin syy, niin kun ne tosiaan siinä cutsceneissa se sanoi se tota noin, niin ei Monika eikä Dustin, vaan Cindy. Mä olin nyt zoomata Cindyä.
miksi mä voin zoomata Cindyä? Ne ties, että pelaajat zoomaa Cindyä. Tiedätte kyllä minne. Ei saa zoomattua. Sä voit tällä niinku... sä voit oikein liikutella sitä näin. Joo. Whee! Hei! Mihin Cindy meni? Mihin se meni? Missä se on? Whee! Sieltä tulee. Moi Cindy! How you doing? Okei. Okay. Mulla ihan liian hauskaa. Bruna, se on se dokko. Ui. Siis dokkoa saa zoomailla. Hero. How cool. Saako Luna? Siis minkä takia naishahmoja ei saa zoomailla? Tää on niinku... No niin. Mut siis joo, Iedolas. Elikkä tää on tosiaan tää tota noin niin... Niflheimin johtaja. Niinku hän sanoi cutsceneissa, että my crystal. Niin siis se, mitä mä unohin niinku ihan täysin sanoa, on tosiaan se, että Lucis, eli se valtio, mihin nää hyökkäs, missä tota noin niin... Ollaan me kotoisin, niin se suojamuuri, mikä siinä se barrier kaupungin yllä, Insomnian yllä, niin saa voimansa sellaista voimakristaa tai sellaista kristallista, joka ilmeisesti on siis jonkunnäköistä vähän niin kuin taikaa. Ja Lusiksen hallitsijat pystyy niin kuin harvest, mikä siis niin kauan kuin Lusiksella on kuningas, niin ne saa siitä kristallista voimaa ja magiaa, niin sanotusti. Mutta siinä vaiheessa, kun tosiaan kuningas kuolee, niin se taika vähän niin kuin raukeaa samalla. Eli se oli se syy, minkä takia sitten barrieri sieltä kans tota noin, niin tuhoutui, koska Regis menehtyi, niin se kristalli vähän niin kuin lakkasi. Ja tämän voimakristallin ne sitten tosiaan varastivat. Ja se siinä elokuvassa Kingsclaveissa käydään läpi paremmin. Kattokaa se elokuva edelleen. Anteeksi, me ollaan 21 minuuttia pelattu tätä jaksoa. Tässä on tapahtunut yhtään mitään. Ei tapahdu vieläkään, sillä meillä on 154 AP, ja me tähän nyt juttui. Teamworkiin mä haluan yhden jutun täältä auki heti. Se menee Ignikselle. Venom Fang Lance ei saa vielä. Missä täällä? Hirvot Venom. Ei. Ei se teamwork. Onko se... Se on techniques. Tekoniikis. Niin siis se on siinä heti ekana. Okei. Okay. Siis mitä, miksi mä oon ottanut aukista? Aivan typerää. Mitä täällä kaikkea löytyy? Chance to Ignis. Take control. Siis kun tää se cutscene, tai siis välinäytökset, tai latausruudut, mitä helvettiä. Ne on sanonut jotain tällaista, että sä voit ottaa välillä joku toisen tyypin haltuun. Mä en tiedä tästä, mä en ikinä tiennyt, mitä tällaista löytyy, mutta... Mutta regroup, mitä ikinä teette, ottakaa regroup. Se on pelin parasta taktiikka. Tak. Promptolla, sillä Starshell, mä en oikein, siis mun mielestä Pierceri on ihan kyllä hyvä. Kravisper, Trigger, Happy. Dan, Royal Guard, Impulse. Chance to Gladius, mä haluan Limit Break. Sieltä sellainen Cyclone. Mikä? Add to deck 48 AP. Se on sisään. Tech Damage. Onko tuo mulla? Ei mulla tuota. Noctis Suffers Damage. Eli tää vaan lisää tech baaria koko ajan. Mutta tota, me voitais Magicin puolelta ottaa... Absorb more. Onko mä ottanut täältä mitään? Niin Powercraft. Ancient Potency. Se on otettu. Okei. 72 absorb even more. Magic level. Ensas magic infant. Siis mä en ihan varma, mitä tää on. Niin the effect of similar. Enhance magic of each party member by the number of levels gained. Mitä tää käytännössä tarkoittaa? Siis se, että se boostaa, nostattaa meidän magiaa niin kuin jokaisen partimen ryhmän jäsenen magiaa nostattaa niin paljon, kun leveleitä on kerätty. Kannattaako ottaa heti vai kannattaako ottaa lopuksi? Ei mitään hajua. Saa laittaa kommenttia, että mitä tuo käytännössä toimii. Mä oon vähän typerä. Otan kombattiin. Air slippi ja tota noin niin detroppi. Joo. Otanpa siellä detroppia. Tykkään taistelijutuista. Recovery MP when RL attack connects. Joo, MP on ihan hyvä saada. Air stride.
Sodi Polearm. Pair from second airstep after second midair. Siis air dance on se juttu. Tähän kerätään, koska sitä voit käytännössä olla ilmassa loputtomiin ja tehdä asioita siellä. Which is kinda cool. Reduce MP cost, tuo meillä on. Meillä on 50 AP tänä jäljellä. Ultralight Phase, Further Reduce, joo. Mä voisin ton periaatteessa ton ottaa, että se käytä MPtä hirveän paljon. Blink Boostia. Warp Decoy, tääkin voisi olla aika magia. Leave Hologram to divert enemies after warping. Mä en tiedä kuinka hyvin se käytännössä niin kuin toimii, mutta ehkä otetaan tuo. Ehkä se on Stalker. Boost Blindsight. Otetaan Warp Decoy. Mun piti ottaa tosiaan niitä, että me saadaan lisää accessoreja, mutta ehkä sitä ensi kerralla. Ensi kerralla. Meillä on taas hirveä määrä questeja. Mutta en mä tiedä. Ehkä me lähdetään niitä. Eikä täällä ollut muuten myös. Täällä piti olla joku valokuva. Valokuva. On siinä joku quest. Pasen. Katon tää. Hey, more quests. Say, you buddies with the kid who's got the fancy camera? Kyllä. Fancy camera? Oh, right. Yeah. Nice. What do you say to taking a picture for me? Of what? A wild chocobo. Wild chocobo? Lives around these parts. But I ain't seen her for a while now. Starting to get worried. Okay, we'll check it out. That's mighty kind of you, friend. I got my hands full looking after my own little ones. Appreciate the help. Appreciate the help. Yeah. Wild Jogobos. Kommenttiin tullut paljon siitä, että hei, tää on siisti peli, kiitos, että teet tätä. En mä tiedä, kukaan koskaan sanonut niin, mutta mä nyt keksin, että sellainen kommentti on tullut. Mutta sitä on sanottu ihan oikeasti, että saa tehdä sivutehtäviä. Että niitä on ihan kiva. Joten joo, kyllä me varmaan tehdään sivutehtäviä. Mitä saa lisää questeja, vai oliko se vaan silleen niinku? If I find a bird outside that's ailing or come up lame, well, I do what I can for it. Okei, onko te valmiita? Well, howdy. Howdy. Shop. Ostetaan... Mä pari tollasta. Mimet Greensea, Leafy Father favored by Chocobos, temporarily boosts bird stamina. Ja sitten Regan Greeni. Leafy temporarily boosts the bird's gliding ability. Tätä on pari sellaista. Kaikki rahat menee. Sit se tapahtuu. Onko te valmiit? Rent. Joo, ei nyt ei kiinnosta. Otetaanko saman tien? Viikko kerralla. Se on siinä. Se on chocobo. Easy now. Sit mennään. Meillä on chocobot. Iki omat chocobot. Ai että. Siis tää on parasta pelissä. Mikä siis on? Sori regalia, sua ei enää käytetä. Ei oo mikään järkeä enää käyttää regalia, koska chocobot on paljon söpämpiä. Hey Nacht! What were you guys talking about? Nothing much. He just wants a photo of a chocobo. Dude, I'm on it. Mä tiesin. He made his day. A wild chocobo. I hope we find it soon. I can count that guy. Se luottaa kyllä, tai mä luotan siihen täysin, onko se meillä tällä hetkellä tehtävä. No ei todellakaan, otetaan tuo meidän tehtäväksi. Eli sinne päin mennään. Ja mikä niinku kaikista siisteintä on tää musiikki. Kun me kävellään, tää on tällainen tosi chilli. Sitten kun me lähdetään juokseen. Better keep up. Se musiikki myös kiihtyy. Ja tää on tosi lepponen biisi tää. Tässä pieni detailei, but I like it. L2. Se on. Käkkäri. Voi pitää käkkärillä. Okei, sä et vissiin halua mennä sinne. Miks sä haluu mennä sinne? Ei sit. Ei, se ei halua mennä. Mennään jalkas. Sitten jalkas. Kiitos. Thanks, buddy. Voiko näitä silittää? Olis tosi siistiä. Eikö se ole vaan mount? Tuossa on pet. An always pet. Mennään takaisin vissiin tänne sit. Meillä on kilpi tosiaan. Niin tämä, siis mä en oo ikinä. Oh! Se on chocobo. Is that the wild chocobo? No, hei, Ignis, ota kuva. Hei Ignis, kun prompto. Ota kuva siitä. Take the picture. Oh god, perä. Get him.
siellä se menee. Se on hirveen vikkelä. Hirveen vikkelä. Onko meillä taisteltavaa täällä? Mielestäni tuolla ei oo kyllä enää mitään, koska me ollaan kuitenkin silloin siinä Dead Eye-tehtävässä. Viime tehtävässä me hoidettiin, kerättiin kaikki täältä, niin olisiko täällä varmasti enää ole mitään. Enää ole mitään. Täytyy kyllä antaa pienet propsit itselleni tästä oikeesti. Mä kello 30 minuuttia tuli täyteen, me ei ole tehty yhtään mitään. Täällä on taistelu. I'm going all out. Just don't need to kill your way. She'll want to talk. Nice guy. Nice. Mitä tällä voi tehdä? Siis se, että niinku... Okei. Siis tuollakin on silleen aika... Aika lame nuo niinku taisteluanimaatit. Mutta pidetään miekkaa kädessämme samalla niinku... Toisessa kädessämme kilvellä. Mä haluan kyllä ehdottomasti uudemman kerran ottaa tota noin testiin. Toki me todennäköisesti tullaan Gladiolle antaa sen, koska Gladio käyttää kilpää ja se on ihan hyvä, että sillä on kilpi kans messissä. Iso miekkaa kilpi, se on meidän mörssäri, siellä se on taas, herranjumala. Fuck. Mitäs tota, pitääkö mä ite ottaa niinku... Mä en muista, että mä koskaan tehnyt tätä ihan. Pitääkö mä ottaa ite kuva tosta vai onko se joku sellanen, että seuraa sitä loppuun asti ja sieltä tulee valokuva? Picture of a chocobo. Chocobo. Man, it's hot. The little is the jacket. Miks sen puu heilu? Oliks se, mä toivon, että se oli vaan tuuli, et se ei ollu mikään eikä behemot kakkonen siellä. Ei. Looks like wild chocobo country to me. Indeed. Let's search the area. Siellä se on. Siis pitääkö ottaa? Okei. Mä niinku ite. Juosta se kiinni. Ha! Tuo X-prompt. X-prompti ei niinku ihan 5-5 tässä videopelissä. Nyt sai. Oh, there she is! I'm on it! Nice! Kyllä hyvä kuva. Got the shot! Ne sit ihan hirveen täydellinen kuva on, mut siis kyllä mä hyväksyn tän. Kyllä mä hyväksyn tän, se on siinä. Onko tässä nyt se, että siinä on tää filtteri, vai onko tää kamera, mikä tekee tästä sitten vähän tässä sinertävä? Mä annan tälle kameralle vielä mahdollisuuden, mutta se voi olla, että mä tota noin... Mä tallennan sen, koska... Se on chocobo. Now we can head back with the photograph. You sure you got a proper shot? Dude, it's me! Take any for yourself. Dude, it's me. Niin se vaan menee. Se oli siinä. Helppo ja hauska. Räpsitään niitä kuvia. Otappa se, hei. Otappa se, kiitos. Tässä välillä on ollut vähän sellaista ongelmaa. Muista pleikalla kanssa, että aina silleen, että press X to pick item. Sitten painat X ja sitten nokti suomaan silleen. Joka kerta. Press X to open door. God damn it. Tähän se immersio hajoo siinä, kun kaveri vaan hyppii paikoilla. Ihan käsittämätöntä. Mut hei, joo, tosiaan niin kanava lähtenyt ihan kivaan nousuun. Meillä 1300. Rapiat 1300 tilaajaa tällä hetkellä. Kiitoksia kaikille tosiaan tilanneista ja tai tilanneille, tilaajista. Jotka ovat tilanneet. Niin kuin nyt esim. Mitä tässä tapahtuu? Ja aloitettiin siinä myös toinen pelailu. Kanavan toinen pelailu, Order 1886, mikä saa kanssaan kivan vastaanoton. Se oli oikein mukavallinen peli. Mä nykin tosiaan läpi ja sitä pelannut. Käykää ihmiset siikaamassa. Jos olette pelkästään nyt tätä Final Fantasyä kattoneet, niin viikonloppuisin siellä pärisee myös sitten Order. Nämä on tosi kiva selittää näitä asioita sitten, kun joku katsoo vuoden päästä. This area is swarming with bugs. Was. Niin, katsoo vuoden päästä ja sitten tämä tyyppi selittää silleen, että jää sen uutta jaksoa huomenna. Sitten on silleen, että tämä on hirveän relevanttia tämä tieto. Mutta anyways, ei se ole just näissä. Sitä on oikein kiva pelailla ja tosiaan viikonlopuissa sitä sitten. Ottakaa ihmeessä pelailu haltuun, niin kuin tapana sanoa. Toisena sellaisena kivana ilmoitusasiana, tosiaan niin kuin tuossa alkuun mainitsin näistä ohjainongelmista, jotka johtuivat siitä, että mä oon taistellut Resident Evilin kanssa. Niin he, ketkä ei tiedä, ketkä eivät tiedä, Carl Chocobo. Mistä tulee? Se oli siinä koko ajan, miten mä en nähnyt sua. Let's go! Niin tosiaan striimailen Twitchissä aina silleen niin kun
säännöllisesti epäsäännöllisesti. Aika kannella joku. Kuka ajo kiveen? Joku ajo kiveen. Twitch.tv kautta Merkur voi sille julmasti mainostaa itseensä omilla videoilla. Käykää tsiigaamassa, jos kiinnostaa. Ja tota noin, niin... speedrunien maailmaan olen innostunut tuossa viime vuoden paikkeilla. Ja kuulepas, meillä nyt kissa tuli hyökkään tähän pöydälle kanssa. Tämä on tällaista reaaliaikaista juttua. Tässä niin kuin kaikkea tapahtuu. Kissa on jostain syystä hirveän vilkkaan ollut nyt. Ja se vaan, tiedätkö, kävelee ja huutaa ja kiipee pöydille. Se on tylsää vissiin. Pelaisi pelejä niin kuin isältäkin, ei ole tylsää. Niin speedrunien maailmaan olen uppoutunut kivasti ja Resident Evil 1 on ollut sellainen peli, mitä mä oon tykännyt pelailla ja speedrunnailla sitä. Ja... item nice. High Potion, tervetuloa meidän ryhmään mukaan. Tänään nykäsyt, mä oon vähän pelottaa. Jeez, calm down. No se oli vaan hirveä nälkä. Ei mitään, ei mitään muuta. You okay, buddy? Niin tosiaan joo, siis tuo mä olen pelannut Pleikkari kolmosella ensimmäistä Resident Evilia. This is a fine photograph. Is it what you needed? Surely is. Good to see the birds in fine fettle. You can tell just from a photo? I've been raising birds a long time, son. Tää jatko tietää. I owe y'all something by way of thanks. This here's yours. For your own chocobo. Mitä me saatiin? Me saatiin ensinnäkin 500 XP:tä. Xelpathol, what? Domanplumpi, what? Mamupier seeds. What? Aika, what? What is this? Onko tässä lisää questeja? Mitä tää nyt haluaa? Good to see y'all. Oi. Something wrong? Well, word just came in that there's a chocobo that's ailing out there. Would y'all mind going to take a look-see? I'd sure like to help the little guy if I can. Sure, no problem. Tässä löytäkö tämän chocobo-storyline, että pelkkää chocobo. Tee mitään, chocobot on cool. Eli se on mun ilta rupeaa lähestyä. Onko muuten mitään iltahunttia? Älä nyt ota siitä sieltä. Birds to bring. Whist hears words of injured chocobo. Let them tend that the struggling creature is bound to call victim wild predators. Noctis is probably... okay, eli siis loukkaantunut chocobo. Tosi kaukana tuolla. Onko siinä jotain muuta tehtävää meidän lähellä? Scrapnystä. Tää karttajuttu. Sekin on tuolla. Tuo itseasiassa voisi olla aika... eikö se ole aika tossa lähellä? Voitais periaatteessa tehdä tuo. Sen samaan syssyyn. Tuokin aika tossa lähellä. Tuo taas ei ole lähellä. Mitä se haluaa? Better auto crossbow. Niin, siis se on vaan joo. Mitä? Noctis must hunt down. No, Ducker Quill! Niin, eli Ducker Quill pitää saada. Mut siis joo, me voitais periaatteessa ottaa tota noin, niin... hoidaan tuo työn alle. Lähetäänkö me nyt iltasella? Kai me voidaan iltasella lähteä tota noin. Koska meillä ehkä, anteeksi, mä en taas siikaa, onko meillä mitään demoni? On, goblineita. Onko sillä väliä missä? Onko ne, pitääkö ne olla just nuo goblinit tuolla? Voiko ne olla mitkä tahansa goblinit? Eikö nää goblinikelpaus löytyy? Siinä on... ne onkin aika lähellä, mutta ne on siitä huolimatta, ne on just toisella alueella. Me ei täydetä tästä päästä suoraan, se tulee muuri vastaan. Well, fuck. Siellä on jossain jotain. Siellä. Tää on aika lähellä kans. Tääkin aika lähellä. Voitais nuo käydä hoitaan kans. Nää on vieressä, mitä helvetti. Käydä hoitaan tuo nyt ihan ensimmäisenä. Ihan ensimmäisenä käydä hoitaan nuo. Me mennään sinne. 500 jalkaa. Let's call Chocobo. Niin mitä... niin siis tosiaan speedrunneja. Jo tällä hetkellä mä tosiaan pelaan Pleikkari kolmosella. Pleikkari kolmosella tota noin niin... PlayStation Networkista ostettua PlayStation 1 digitaalista versioon. It might be prudent to take some medication along just in case. Wii, varaka autot. Sounds like a plan. Siellähän ne on jo valmiin. Ne on jo siellä valmiin. Ja mä olen tällä hetkellä maailmanrankingin 15. Se mikä nyt ei ole silleen älyttömän hyvä, mutta mä oon tosi tyytyväinen siihen. Ja nyt mä sain PC-version toimimaan ja siis lähtökohtaisesti se, että kun nyt kun pelaa PC:llä speedrunnaa, niin on samalla viivalla kaikkien muiden kanssa. Mutta tuo tosiaan tuo konsoliversio, mitä mä pelaan, niin on minuutteja hitaampi, mitä se optimaalinen. Eli pelataan Pleikkari kakkosella, se on niin kuin kaikista optimaalisin systeemi.
Mutta kun mä pelaan PS3:lla, niin se on tuo versio, mitä mä pelaan, niin se on 5 minuuttia hitaampi. Hitaampi. Mitä muut? Onko makia näköinen tuo? Kauanko tää on maassa tää? Siitä. Taps on. Okei, nyt mä ehkä haluan tota noin, niin... Otan vaan miekkaa esille. Ai ai ai, täällä tota noin, niin... Joo. The blind side. Joo, nää tosiaan on nämä. Onko meillä anti tuonne 4? Joo, nää tosiaan poison. Täällä saa olla aika silleen niinku tarkkana näiden kanssa. Varsinkin näitä on näin helvetin monta. Tää ei vissiin tee hirveän hyvää. Otanpa daggerit, tekeekö daggerit hyvää. Näitä vaan niinku koko ajan satelee niskaan. Nyt kun ois magiaa. Nyt kun ois magiaa, niin se ois super nice. Ai. Ja siinä ilmeisesti se on RNG. Tai joku prosentuaalinen määrä. Nice, siellä tuli ilmaväistöä ja kaikkee. Ai. Nää on yllättävän kovee kyllä, täytyy sanoa. Level 12. Okei, oisko aika vähän jotain, tiiätsä, niinku tehdä jotain. Ja mä unohdin laittaa muuten. Enkö unohtanut. Joo. Come on. Ne syö minut! Please, tuleeko joku nostaa. Okei, mä teen tässä vaiheessa tällaisen strategian. Gear. Ignis. Mä unohdin tän ihan täysin. Mark, regroup. Hei! Voiko ku please nostaa, mut ei sit vissiin. Ei vissiin nosta miestä. Ei mitään, en mä tarvi. Joku pitäis saada silleen niinku, pitäis saada silleen niinku... Kato piercerin. Hello opening. Ja tässä vaiheessa tota noin niin... Regroup! Eli mitä regroup tekee on se kerää kaikki kasaan ja hiilaa kaikki täysin. Tai siis hiilaa siihen verran, kun sulla on siis niinku max healthi sillä hetkellä. Eli tosiaan taisteluissa, jos sä oot dangerissa, niin sit sun max healthi rupee putoamaan. Oi helvetti, kun nää kyllä puskee päälle. Otanpa nyt sää kilpeistä. Let's go. Try this. Tää tuli hyvä. Mahdollisesti. Ja prompto on toxicated. Yksees pois. Ei. Keihäs. Keihäs tekee hyvä. Okei. Nice. Tää niinku päivä vaihtuu yöhön, kun me jatketaan. Ai. Sieltä kuule räjähtää. Pitäisikö me ottaa tässä vaiheessa tosiaan niin... Promptolle antidote. Ja mä voisin itse ottaa tota noin niin... No en mä tiedä, voitais ottaa regroupi melkeinpä sen jälkeen. Blokki päälle. Regroup ja saada hiparit täyteen tota noin niin... Sinne. Bitch! Herranjumala, se oli just tuli liike menossa. Come on! Eikö se muka osunut? Blind side. Kiitos. Yksi pois. Toinen pois. Eikö vain.
sieltä. Kunnon kuule. Kunnon atakin, jumalauta, ja seuraavan kimppu. Pitäis saada vissi jotain. Saatinko tehty? Mä en oo varma. Miksi ei kukaan lähtenyt mukaan tähän? Come on. Come on. What? Apologies. On se tuo Gladion miekka aivan helvetin hirveen näköinen. Näin kyllä. Sieltä kuule! Kahdella keihällä. Noi! Olipa taistelu heti tähän alkuun. Prompto melkein kuoli. Se on siis... Se kuolee ihan just. Se kuolee! Kuolee! Prompto! Ei kuollutkaan. Ei kuollutkaan. Näytti siltä. Se jää tohon yhteen HP. Lähetään tota noin nyt. Lähetään varmaan yöpymään. Mä uskon, että se olisi tässä vaiheessa. Koska meillä ei täällä tosiaan ollut demoni. Demonitaisteluita on tuolla toisella alueella. Chocobo kiltisti odottamassa täällä. Let's go! Huhhuh. Tää on niinku tää koko päivä mennyt. Level 2. Your chocobo will occasionally trot into assist, not this battle. Nice. Your chocobo learned dash the chocobo. Whistle mid-fight and your trusty steed might help you flee. I could get that once per battle. Your chocobo jeesaa meidät pakenemaan. Made it. Se on ihan parasta. Se on parasta. Tää tänne. On tää tänne. Thanks for the ride. We'll meet again. On se sulle. On se sulle jo. Kyllä, kyllä. So what'll it be today? Pelkää meitä. Se näytti siltä, että se olisi pelännyt meitä. Y'all are some pretty tough customers. Pretty dirty. 2140 high eliksiiriä. Mä olisin mielellä ottanut vähän enemmän, vaikka noita high eliksiirejä. Ne olisi kuitenkin ihan käteviä. Mutta tota noin, niin... Y'all still keeping on, keeping on? Mä en halua kyllä vielä. No aika kettumaisia tyyppejä, no mind flayerit. Y'all come back soon. Don't like him. Mut sittenhän sillä, että... No kai me voidaan tota noin, eikö me edelleen ollut tuo meidän päätehtävä. Ja mä nyt heitän vielä tässä vaiheessa, tää voi olla varmaan typerää, mutta mä heitän experiencea ja käydään torkahtamassa tuolla. Tää on oikeastaan yksi jaksokohta, tiedätkö, purkissa, ja tässä ei tapahtunut yhtään mitään. Ei yhtään mitään. It's bedtime. Vain merkkarin pelailut. Tää tulee olemaan pitkä pelailu kyllä kaiken kaikkiaan. Niin jos tähän tahtiin jatkuu hommat. Okei, katsotaan näitä kuvia. Se on ihan siis itse asiassa ihan... The king's all here, see? Us? Tää on kyllä nätti kuva, joo. Mä otan tän. Otan tän talteen. Mä en tiedä, onko tää kamera itsessään nyt niinku. Siis tää on mun mielestä hyvä näkö. Sen mä otan talteen kanssa. Vaikkakin siinä on joku, yksi noista chocoboista on vaporisoitumassa tuossa taustalla. I don't feel so well. En ota. Ei. Osu pää puuhun. I'm fine though. Olis tää ei oikein hyvä kuva. Tää on hauska. What the fuck? Prompto. Mä tiedän siis jo, uusi kamera, tää voi olla vähän tietysti hankala. Hankala. Ja tulee airsteppiä. Ja tätä muun valkkia ilmassa. Ignis, please. Voitko? Ui. Tää itse asiassa ihan siisti näköinen kyllä niinku valonsa puolesta. Onhan tää tällainen siisti trollolol kuva, mutta niinku tän tota, valaistuksen puolesta, niin tää on aika cool. Tää on aika cool. Mut siitä huolimatta se on aika kasuaali taistelukuva, niin... Jääkö se sinne? Kai joku otettiin talteen kuitenkin. Kas näin, joo. Eiköhän me tota noin niin... Vislata Chocobo paikalleen. Sieltä se tuli. Easy now. Sieltä se tuli ja lähdetään kohti seuraavaa tehtävää. Se on tohon päin. That way! Täällä on tosiaan sitten myös Chocobo-kisoja. Chocobo-reissejä. Mitä varmaan jossain vaiheessa voisi ottaa. No siellä. Sun pitää tota noin... Mä en oo... Siis, mä oon tyyli se ekan voitto. Mä en nyt pitäis kyllä vissiin olla sitten leveleitä sun chocobolla sen verta paljon, että... Koska staminaa kuluu tosiaan, kun sä tälleen niin kun...
dashaat eteenpäin, niin se kuluttaa staminaa. Ja muistaakseni Gladio vastaan se sinne juokset. Ja se on vaan ihan ylivoimaisen nopea. Nyt se vaan hakkaa päällä meidän takapuolelle. Autot sivuun! Chocobot tulee! Chocobot tulee! Se on se juttu. Sillä mennään. Chocobo gang. Päräyttelee menemään. Ja tuo tosiaan, joo, tuo oli se meteori, mikä iskeytyi. Ihan näyttävän näköinen. Siis mä tykkään muutenkin tää Duskaja-alueena on tosi siisti. Tosi siisti. Ui. No ei nyt voi tulla niin Fullheim-kimppuun, kun Chocobo kyydissä. Me vaan riennetään alta pois. Ei sinne mitään muut. Ei sinne mitään muut. Went strong. No! My perfectly groomed hair! Think you got it bad? Check out Ignis. You're right. It's rude to stare. It's rude to stare. Sitten lähdetään off-road. Se on se juttu. Kohti auringon nousua. Se on myös se juttu. Kyllä. Onne kyllä, oi että. Mikä onkaan parempaa kuin ratsastaa auringon nousua. Siellä muuten nopea drifti ja sitten takaisinpäin. Tää ottaa tota noin. Thanks buddy. Kivet talteen. Saadaan Blackstone ore. Ja oliko siinä jotain muut? Kai siinä muut. Redstone ore ja mikä viimeinen on sitten Greenstone ore. Muut, mutta hyppäs vaan. Kunnon boostit tosta tolleen niinku. Tiheä kasvusta, mutta kai me täältä läpi päästään. Chocobot on kuitenkin sellaisia veijareita, että kyllähän nyt täältä puski. What is this? Sillä on jonkun joku. Se on muuten... se on muuten vettä. Se on kalapaikka! Oi, kyllä nyt löyty. So, what's with the sweltering heat around here? Yeah, I was just thinking the same thing. The rise in temperature is likely attributable to the astral shard. We're close. Mun mielestä ei pysty... Ei, se olisi ollut liian hyvä ollaksen totta, että se pystyisi niinku Chocobon selästä kerää asioita. Pika. Nice riding with you. Sheer turmeikki. That's it! What's what? They've come up with a new recipe. Can't wait to try it. Chocobo selästä huutelee vaan. Pikkasen. Igniksen tukka näkyy tota noin Chocobon tukan takaa. Mutta Pitäisikö mä heittää clickbaitti tähän jakson loppuun, kuulkaa se ihmiset. Tää sellainen 2 euron tiisaus. 2 euron tiisaus, joo. Mä uskon, että voitais tää jakso itseasiassa kyllä. Siellä on jotain itemiä, otetaan se. Spider Silk, siimaa löytyy sieltä. Voitais tää jakso lopettaa tällä kertaa tähän. Tässä alkaa tunti hiljalleen tulemaan täynnä. 53 meni justiin tossa, mutta tosiaan vähän tällainen kiusallinen jakso, missä ei nyt hirveän paljon on tapahtunut mitään. Mutta eiköhän tästä lähdetä kuule uuteen nousuun. Ja tää varmaan tulee olemaan tällainen pelailu, että tässä on paljon juttuja, missä ei koskaan siellä se pyyheltää. Paljon jaksoja, missä ei tapahdu mitään, mutta se on that's the world of Final Fantasy. Aina ei tapahdu, mutta sitten taas palkinnut Chocobo, niin se on se juttu. Ensi kerralla kun pelataan, niin lähdetään tekemään sivutehtäviä lisää, ja me kalastetaan. Ensi kerralla kalastaa. Kalabeitti. Nyt sellainen niin low resolution beitti tähän kuin vaan olleen voi. Täältä löytyy ties millaisia vongaleita tästä lammesta. Lähdetään niitä narraamaan ensi kerralla. Mutta ne jää tosiaan seuraavaan jaksoon. Kiitoksia oikein paljon, että seurasit. Toivottavasti viihdyit tämän jakson parissa, vaikka tässä nyt ei oikein hirveän mitään tapahtunut. Minä olin Merkur, tämä oli Palanen Final Fantasy 15. Me nähdään seuraavan jakson parissa. Se on se juttu. Sinne asti. Oikein mukava päivä jatkot. Se on meikäläisen puolesta. Moi moi! Moi!